Tervetuloa Lapin kumiin. Kemin toimipisteeseen olen Tapio Saksi ja olen tämän Kemin toimipisteen myymälä vastaava. Lapin kumi on perustettu Rovaniemellä 1947, joten täyttää 75 vuotta ja on edelleen rovaniemeläinen perheyhtiö. Lapin kumi on Suomen suurin yksityinen rengasliike ja olemme keskittyneet ainoastaan renkaisiin, eli olemme auton aito rengasliike. Valikoimamme kuuluu auton renkaat, työkoneen renkaat, vanteet, renkaiden korjaukset, rengaspalvelut sekä kuorma-auton renkaiden pinnoitukset. Lapin kumi työllistää 145 rengasalan ammattilaista, tällä hetkellä 11 eri paikkakunnalla. Täällä Kemin toimipisteessä meillä on vakituista henkilökuntaa 14 ja Torniossa lähes yhtä monta. Keväisin ja syksyisin meillä on ollut autoalan rengaspuolen oppisopimuskoulutuksessa 5-6 oppilasta, jotka ovat suorittaneet rengastyöt-osion, ja sekä myös ohjauskulmien säädössä meillä on ollut oppisopimuskoulutusta, sekä on ollut myös logistiikkapuolelta sekä kaivospuoleltakin oppisopimuskoulutuksessa. Lapin kumi ja Lappien yhteistyö on mielestäni sujunut hyvin ja joustavasti, koska yhteistyötä on tehty jo useamman vuoden ajan ja Lappien yhteyshenkilöt tietävät jo, minkälaisia tarpeita ja toiveita meillä on näiden työntekijöiden suhteen. Keväisin ja syksyisin rekrytoimme Lapin kumiin tänne Kemin toimipisteeseen 15 työntekijää, ja kun Lappialta olemme saaneet sen 5-6 työntekijää, niin tästä on ollut suuri ja huomattava apu rekrytointien suhteen. Kannustan mielelläni muitakin yrityksiä oppilaitosyhteistyöhön, että saadaan nuorille työssäoppimista sekä mahdollisuutta saada kosketusta työelämään. Autoalan opiskelija tulee ensin esimerkiksi viikon ajaksi koulutussopimukselle, joka on palkaton jakso, opiskelemaan ja saamaan työopastusta rengastyöhön täällä Lapin kumella. Ja sen jälkeen teemme työnantajan ja opiskelijan kanssa oppisopimuksen samoihin työtehtäviin, ja oppisopimuskoulutuksesta opiskelija saa myös palkkaa koko oppisopimuskoulutuksen ajalta. Työpaikalla tapahtuva oppiminen suunnitellaan ja valmistellaan yhteistyössä hyvin. Oppisopimuskoulutus on työnantajalle erinomainen vaihtoehto useammastakin syystä. Ensinnäkin työnantaja pääsee määräaikaisella työsopimuksella tutustumaan opiskelijaan ja tietysti tulevaan työntekijään. Työnantaja pääsee kouluttamaan opiskelijan juuri sellaiseksi työntekijäksi ja niihin tehtäviin, mihin tarve työnantajalla on. Moi, mä oon Valtteri Juvonen ja mä opiskelen ammattiopisto Lappiassa autoalan perustutkinto. Mun mielestä parasta täällä Lapin kumella on ollut töissä, koska täällä on monipuoliset työtehtävät ja parhaat työkaverit.